Ensimmäinen kuningasten kirja luku 17. Jonkin ajan kuluttua kävi niin, että talon emännän poika sairastui. Hänen tautinsa yltyi niin pahaksi, ettei hänessä lopulta ollut elonmerkkiä. Leski sanoi silloin Elialle, pitikö sinun sekaantua minun elämääni, Jumalan mies? Pitikö sinun tulla tänne, vetämään minun syntini esiin ja tappamaan poikani? Elia sanoi, anna poika minulle. Hän otti pojan lesken sylistä, kantoi hänet huoneeseensa talon katolle ja laski hänet vuoteelleen. Hän rukoili Herraa sanoen, Herra, minun Jumalani, tahdotko todella tuottaa onnettomuuden tälle leskelle, jonka luona asun, ja surmata hänen poikansa? Hän ojentautui kolmesti pojan ylle ja rukoili, Herra, minun Jumalani, anna hengen palata tähän poikaan. Herra kuuli Elian pyynnön. Henki palasi poikaan ja hän virkosi eloon. Elia nosti pojan vuoteelta ja vei hänet kattohuoneesta alastaloon. Hän antoi pojan tämän äidille ja sanoi, katso, poikasi elää. Nainen sanoi Elialle, nyt minä tiedän, että sinä olet Jumalan mies. Se, mitä sinä puhut, on todella Herran sanaa. Muutama viikko sitten sain tutustua Tim-nimiseen mieheen. Hän on Belgiasta kotoisin, mutta jo pitempään asunut nyt Suomessa. Hän kertoi minulle oman elämänsä tarinan ja tahdon sen joiltakin osin teidän kanssanne tässä jakaa. Kun Tim oli 16-vuotias, hän joutui vakavaan onnettomuuteen. Kiireessä kouluun matkalla yritti bussiin ehtiä ja ylitti monikaistaista tietä, katsoi, ei tule autoja, mutta tuli kuitenkin. Ja Tim joutui auton yli ajamaksi. Tilanne oli välittömästi hyvin vakava ja sinne mentiin heti antamaan ensiapua. Onneksi sairaala oli lähellä. Saatiin poika ambulanssiin ja ambulanssilla sairaalaan. Reisivaltimo oli repeytynyt, yksin siihen olisi voinut kaiken järjen mukaan kuolla, mutta jalka ehdittiin avaamaan ja sitomaan. Samaan aikaan todetaan, että kallo on niin ruhjoutunut, että se turvotus tappaa pojan, jos ei päätä porata auki. Ja kaikki tehtiin, mitä voitiin. Mutta kun kaikki oli tehty, mitä voitiin, niin lääkäri kirjoitti paperiin, että poika on koomassa, eikä ole oletettavaa, että hän koskaan enää herää. Siis yksi niistä tapauksista, että laitetaan ihminen koneeseen, kone pitää hänet hengissä teknisesti. Kone pyörittää sydäntä ja keuhkoja ja voidaan lukea, että aivoissa ei toimintaa, on koomassa. Pojan vanhemmat eivät kuitenkaan luopuneet toivosta. He rukoilivat ja he menivät seurakuntaan ja pyysivät kaikkia rukoilemaan. Ja syntyi sellainen rukousketju, että otettiin rukousvuoro tunnin vuoroissa. Joku rukoili pojan puolesta yötä päivää sen viikon ja seuraavan ja seuraavan ja sitä seuraavan. Kului 7 viikkoa rukousta ja poika avasi silmänsä. Lääkärit olivat ihmeissään, miten voi olla mahdollista. Tähän oli kirjattu toivottomaksi tapauksessa, ei pitänyt enää olla elämää. Poika avaa silmänsä ja alkaa reagoida ympärillä olevaan. Hoitosuunnitelma muuttuu välittömästi. Syntyy ajatus, ehkä hän kykeneekin olemaan kanssamme vielä yhteydessä. Ja sitten menee 1-2 kuukautta, pitää uudelleen suunnitella se hoito, koska poika alkaakin ei vain ottaa yhteyttä ympäristönsä, vaan yksitellen lihasryhmä kerrallaan alkaa palautumaan. Ja nyt kun Timin näin, häntä halasin, hän on täysin terve. Monet arvet
toki kulkee hänessä koko elämän ajan, mutta hän parantui täysin. Tahdoin kertoa tästä teille siksi, että kun luin tuota Elian tekstiä ja Sarpatin lesken pojan parantumista, niin tässä oli monia yhtymäkohtia. Nostan siitä tarinan kaaresta Elian kertomuksesta kuninkaiden kirjasta 3 nostoa. Ensimmäinen on hyvin liikuttava. Nimittäin kun Elia saa tietää, että pojassa ei ole elon merkkiä. Tämäkin on muuten mielenkiintoinen yhtäläisyys. Yhtä lailla kuin Timissä ei ollut elon merkkiä, ei ollut myöskään tässä pojassa. En tiedä, olisiko tuo poika todettu koomassa olevaksi, mutta mitään merkkiä ulospäin elämästä ei ollut. Mitä tekee Elia? Hän nostaa lapsen, sulkee hänet syliinsä, kantaa omaan huoneeseensa, omalle vuoteelleen ja laskee hänet siihen makaamaan. Tämä ei ole hengellinen teko. Tämä on inhimillisen rakkauden teko. Elia on elänyt tuon Sarpatin lesken luona jo jonkun aikaa. Tuo leskivaimo on pitänyt Jumalan ihmeen avulla Elian hengissä niin, että jauhot eivät ole loppuneet ruukusta eikä öljy kannusta, vaikka maassa on nälänhätä. Ja näin he ovat ihmeen keskellä jo eläneet, mutta Jumalan ihme on annettu Elialle tuon naisen kautta. Ja inhimillinen lähimmäisen rakkaus on tässä voimakkaasti läsnä, kun nyt tuon naisen ainut poika on vailla elon merkkiä. Se, mikä Eliassa syntyy, on halu ja tarve sulkea syliinsä se poika ja viedä hänet rakkaimpaan paikkaan lähelle itseään, sinne omalle vuoteelleen. Se on inhimillinen rakkauden teko. Yhtä lailla, jos ajattelen sitä Timiä, siinä oli silminnäkijöitä, jotka näki, mitä tapahtui. Eivät he tehneet mitään hengellistä tekoa siinä, ei siinä ruvettu polvirukoukseen. Siinä mentiin vauhdilla sinne onnettomuustilanteeseen mukaan, pysäytettiin muu liikenne, soitettiin hätäkeskukseen, kerrottiin mitä on tapahtunut, siirrettiin kylkiasentoon, että voi tajuton hengittää. Tehtiin kaikki, mitä voitiin. Lääkärit eivät tehneet uskontekoa poratessaan kallon auki ja paikatessaan sen massiivisen verenvuodon. He toimivat niin kuin ihmisen kuuluu ihmiselle toimia. Toinen kohta, jonka tästä Elian kertomuksesta nostaa, ja mielestäni se on tässä se koko tarinan kliimaksi, nimittäin Elia kumartuu pojan ylle ja rukoilee. Mitä hän sitten tekee? Hän tekee sen uudestaan. Hän kumartuu toisen kerran pojan ylle ja rukoilee. No mitä Elia sitten tekee? No Elia rukoilee 3. kerran. Eikä se poika herännyt vielä ensimmäisestä eikä toisesta. Ja Elia jatkaa rukousta. Elia kumartui 3 kertaan. Voidaan toki ajatella myös isä, poika, pyhä henki symboliikkaa tähän. Minulle tämä merkitsee ennen kaikkea rukouksen jatkumista yli sen hetken, kun ajatellaan, että ei ole inhimillistä toivoa enää. Jatketaan sitä rukousta. Timin puolesta rukoiltiin 7 viikkoa. Raamatussa myös luku 7 esiintyy parantumisihmeissä. Ja 7 toki Jumalan luku, täydellisyyden luku, mutta siinäkin ajattelen sitä sinnikkyyttä. Rukous ei ole vain sellainen kertaluonteinen ja sitten unohdetaan ja jatketaan elämää, vaan rukous toisinaan on taistelua. Ja niin myös tässä Elian ja Sarpatin lesken pojan tapauksessa. No, poika virkosi. Jumala kuuli Elian rukouksen, näin tässä luki, ja poika heräsi henkiin.
Jumala kuuli niiden kymmenien, ehkä satojen, en tiedä, ihmisten rukouksen, jotka rukoilivat Timin puolesta lakkaamatta, ja poika avasi silmänsä. Mutta se ei ole tämän kertomuksen loppu kummassakaan tapauksessa. Tarina ei pääty siihen, että se poika paranee, vaan tämä Raamatun kohta jatkuu, tämä tarina jatkuu niin, että kerrotaan, että se äiti uskoi, kun se poika parani. Ja siellä vasta on sen parantumisihmeen tähtäyspiste siinä uskossa. Ja saman ajattelen myös tässä Timin kertomuksessa, kun hän oli parantumassa, sitten kuntoutumassa kävelykykyiseksi, mutta vielä oli sairaalan petissä. Hän sai yöllä Raamatun kohdan Jumalalta, Jesaja 42, luku 6. Ja hän poimi Raamatun ja sai sieltä elämällensä tehtävän. Hänen kuuluu kertoa tästä eteenpäin. Hänen kuuluu kertoa parantumisestaan, kertoa siitä, että Jumalalla on valta yli kaiken ja että rukous voi parantaa. Ja niin hän on siitä eteenpäin jo en tiedä minkä ikäinen hän nyt on, mutta kuitenkin jo aikuinen ja pitkän aikaa sitä eteenpäin vienyt. Ja minkä uskon se herätti kaikissa niissä kymmenissä, jotka olivat sitä taistelua käyneet. Minkä vaikutuksen se teki niihin lääkäreihin, jotka eivät uskoneet enää Timin pelastuvan. Eli Timinkin kertomuksessa se tarina ei pääty siihen, että hän avaa silmänsä, vaan se jatkuu vielä tänä päivänä, kun hän siitä todistaa ja kun minä tässä teille jaan sitä Timin kertomusta. Lopuksi tahdon yhdessä kanssanne katsella tuota evankeliumitekstiä. Jumala antaa elämän, mutta voi myös ottaa sen pois. Ja toisaalta sitä toista lukukappaletta Uuden testamentin kirjetekstiä, missä Paavali miettii, että oikeastaan ihan sama, elän tai kuolen. Onko sillä niin väliä? Jos elän, niin hyvä. Jos kuolen, niin oikeastaan sekin olisi aika hyvä. Pääsen taivaaseen. Aina ei se kertomuksen välivaihe ole se parantuminen. Joskus kertomuksen välivaihe on kuolema. Mutta se kertomuksen päätepiste, se on sama. Elän taikka kuolen. Niin saan uskoa, saan olla kulkemassa kohti taivasta ja saan luottaa siihen, että tämä polkuni, mitä kuljen, kun se rukouksessa kuljen, niin se kulkee kohti Jumalaa ja juuri sellaisen tien kautta, minkä hän meille antaa. Hiljennytään rukoukseen. Rakas taivaan Isä, sinä, joka annat meille elämän. Kiitos siitä, että annoit Jeesuksen kuoleman voittajaksi tähän maailmaan. Kiitos, että annoit rakkaan poikasi meille. Me rukoilemme kaikkien sairauden puolesta. Jos sinun tahtosi on, Herra, paranna heidät. Me rukoilemme tämän seurakunnan puolesta. Anna sinnikkyyttä rukoilla. Anna meille uskoa, toivoa ja sitä lähimmäisen rakkautta, joka kantaa ystävät avun luo silloin, kun heitä tarvitaan. Nimessäsi aamen.